Sä oot Tilkka. Joo. Kiitos. Eiköhän ne oo siinä. Okei. Mitäs sulla olisi niinku sit mielessä? Hei! Okei. Tämmöisestä ei ollut kyllä mitään puhetta. Ei niin. Onks juotava? Niin, että käy paperimalle. Ei, tää sun potilas tulee tänne vartin sisään. Vedetään pari drinkit yhdessä, niin se vähän rauhoittuu. Sä saat sitten samalla tehdä taikas. Ja kun ootte siinä vaiheessa voit laittaa kangaspuu pystyyn, niin me Kimin kanssa sitten heivitään takavasemmalle. Sillä tuskin on näitä. Kiitos huomaavaisuudesta. Eikä sitten sanaakaan tästä meidän systeemistä sille. Selvä. Ei muuta kuin kippis. Sä oot myöhässä. Joo, sori. Mä toin valkkari. Vähän varauduttiinkin siihen. Kato. Moro. Moro. Tuu tänne. Otapa tuosta. Jaha. Vai tämmöstä? Mitä ei? Mitä tässä? Ei kummempia. Tässä on Tuuli. Hauska tavata. Moi, mä oon Mikko. Moi Mikko. Siis Mikko maalaa semmosia semierottisia tauluja. Nimet jätkä saa maalaamisenkin kuulostamaan pornolta. Älä nyt leikistä suuta. Oot sä oikeesti joku taiteilija? No, yritän ainakin olla. Tosiaan kestää pikkusen pidempään tajuta, että tää pitää ihan aikuisten oikeesti tehdä töitäkin. Niin just. Kiitti kannustuksesta. Ole hyvä vaan. Minkä tyyppisiä tauluja sit maalaat? No sitä on vähän vaikea selittää. Jos sä ymmärrät ekspressionismista mitään, niin... No joo, kyllä mä itse asiassa vähän ymmärrän. Niin mä niinku siihen suuntaan. Okei. Eli just semmosia mahdollisimman pornoja. Mikolla oli itse asiassa just 2 kuukautta näyttelypystyssä Helsingissä. Eikä. Tosi hieno juttu. Joo, mut silti mun aika menee kaiken maailman mainoksia ja levyyn kansien tekoon. Mäkin itse asiassa kävin sellaista niinku taidepainotteista lukioa. Ai joo. Missä? No se oli Tampereella, mut sit se jäi vähän kesken se koulu. Mun yksi kaverikin opiskeli Tampereella. Oliko se Steinerissa vai? No niin, time out. Voitaisko millään tehdä jotain kivempaa? Kimikin pilkkii kohta. Isäs pilkki. Äitis pilkkii vieläkin. No niin, pilkkiikin. Oliks täällä vessa jossain? Joo, tässä on kulman takana. Älä kato minnekään. Eiköhän me Ilkka lähdetä tuonne alakerran puolelle vetää parit nassua. Tulee muuten oikeesti väsy. Tää. Hyvä idea. Saa Mikko touhuta vähän rauhassa. No mut eiks meidän pitää mennä yhdessä? Jos siellä olisi vaikka se nuori Pirkko vielä vuorossa. No näkyy kilsan päätä tykkäätte toistanne. Vaikka kelpaa? No kelpaa, ei siinä... No menkää vaan. Pidättäis meidän... No ei, tuu tänne. Jätkä on tärkeä. Tääkään kiva, mutta tuloiko?
Äkä jännitä noin saatanasti, se on vaan nainen. Lähtikö pojat jonnekin? Joo. Mä lähtin moikkaan yhtä kaveria alakerralla. Hyvä. Pitäisikö meidän pikkuhiljaa mennä? Niin mitä? Niin, että pitäisikö meidän pikkuhiljaa mennä? Mikä kiire tässä on? Se on niin romantikko, että sillä kestää tunnin verran esileikissäkin. Mitä vittua sä nyt teet? Onko vähän? Etkö voi huoneeseen odottaa? Luulisin, että Nikollekin 3 tuntia helvetti riittää. En nyt tii. Ei väistä. Olisit mennyt omaan vessaan. Mun on pakko lähettää. Mä sanon. Moro! Laitoitte oikein makuulle. Joo, kun teillä kesti, niin... No päätettiin antaa teille työrauha. Oliko sen arvosta? Joo, kyllä meillä oli tosi mukavaa. Me avattiin toi valkkarikin ja... Mun pitäisi varmaan oikeesti ruveta lähteä, niin oli tosi kivaa. Jää nyt vielä hetkeksi. Ne. Anna kaverille kanssa. Tässä pitäisi olla tarpeeksi. Mikko, me vetää sitä valkkariasta jotain. Mitä sä teet? No se on mun vuoro. Mikä vitu vuoro? No, panna tuota huoraa. Etkä se nyt maksullista olla pillukäteeksi. Mitä sä sekoilet? Hei, sori, mä tiedän, että me oltiin sovittu, mutta mä... Niin, te ette pannu. No ei. No, sitä mä en tarvitsisi maksaa sulle. Mikä vitu juttu tää nyt on? Ilkka, nyt meni vähän liian pitkälle. Mikko, kuule. Kun Tuuli on huora, niin mä maksoin sille sun panemisesta, että sä saisit kerran vuodessa persettä. Haista paska. Tääkö on sun tapa kiittää mua kaikesta siitä, mitä mä oon tehnyt sun eteen? Lopeta nyt toi lässyttäminen. Mä maksain jätkälle huora ja se kehtaat alkaa mulle vielä Pyysinkö mä? Luuletko sä, että kaikkien muidenkin maailman pyörii pelkän pillun ympärillä? Nyt jätkät loppu. Ilkka, kuuntele vähän. Sinä turpa kiinni. Mä oon mies. Enkä mikään vitun neiti. Ja mä käyttäydyn myös sen mukaan. Kuuntele itseäsi. Sä et oo mitään muuta kuin yksi helvetin säälittävä, itsekeskeinen ja epävarma kusipää. Millä vitun oikeuden sä alat mulle saarnaamaan? Häh? Sä et ois yhtään mitään ilman mua. Et yhtään mitään. Sä oot säälittävä. Ihan oikeesti. Kattoisit joskus peiliin. Mulle riitti. Kiitos. Mennään. Epä tarvis soitella vähän aikaa.
Käydäänkö kattoo mitä on vessan pöydällä? Can you still remember when I was happy and in the end I knew that it's the truth? Truly I was completely wrong. I thought I couldn't be that strong to give it up for free. I need some love to fight. Posing in the light tonight, asking where's my mind. My love is not free, and that is my life. Now those days are so long gone. I can't believe what I have done. There is no turning back. Truly I was completely wrong. I thought I didn't need someone to love me for free. I need some love to fight.